kun saadaan isomman venne, niin tällä passua vähän lähtee, vaikka olisi kovempikin myrsky. Ei heittele sillä laineikossa. Nyt on vaan tuo kuusheppanen moottori tahtoo jää vähän pieneksi. Kyllä se jaksaa viiä, ei siinä mitään, mutta varsin jos kahdelle ajaa, niin liukuu tosi hyvin, mutta sitten kun itsekseen ajaa, niin me ei noudata kyntämällä, eli nostaa keula hirveän korkealle. Jos mä meisin, että muuttaisi tapiasentoa tuonne ylemmäs, niin silloin se moottoriasento muuttuu ja silloin se pitäisi niin ruveta enemmän liukua, mutta tässä on nämä tangot eissä, niin ei tätä tappia saa poikki. Tai kyllä se lähtee pois, mutta se ei enää tähän kolmanteesta ei pysty laittamaan. Tuonne alemmas ehkä voisi laittaa, mutta ylemmäs ei pysty laittamaan. Tässä on tuo moottori kokonaan poikki. Mutta sitten taas kun kahdelle ajan, niin se on taas ihan passeli tuossa. Siinä on ratkaisu se sillä, että tämä istuu tuossa keskellä, mulla on tuo pitkä ohjaussauva, niin mä menen sillä sitten. Sitten se nostaa mukavasti liukuksi. Eli illa toi muikuverkot järveen ja lähdetään nyt kokemaan, onko nyt muikkuja mitään. No, eikä se viimeisessä ei ollut kuin muutama muikku vaan silloin, kun se kamera menetin. Lähdetään nyt sitten. Ja nyt kun on tää isompi vene, niin mä eilen kävin heittämässä verkot ihan yksin ja moottoriapuna käyttöön. Moottori taas heitin. Sitten kun mulla on matalat nuo verkot, niin ei ne vaikeita ole silloin heittää. Sitten kun ne ei ole sotkussa, niin hän meni ettei mitään. Vieläkin on kurettuna suola. Siinä on hyvä karpalosuolu yleensä tuossa aina. En tiedä onko nykyään karpaloita, mutta ennen sinä aina käytiin karpalon kerrossa. Ikittämässä, niin saatu hyvin kaloja ja ehkä oli siinä muistikortilla, mitkä meni sinne järven pohjaan. Ei saanut niitäkäs sitten. Hyvä kokoista ahventa saatu. Matohonkeekin ollaan kokkeltu, mutta ei joku pieniä ahvenia tullut, vaan siellä on maat jääkaapissa artoamassa. Sitten vielä syksyllä kävi sitten. Ja nyt mä sain tää menneen mukana sen kaikun luotaimenkin. Sitäkin ollaan käytetty ja siitäkin on ollut materiaalia. Tällä kohdalla on ollut hyviä kalaparvia aina kun katsottu. En tiedä sitten, että onko ne ollut puikkoparvia vai ahvenparvia vai mitä parvia ne olleet. Tosiaan kun nämä on niin matalat nämä verkot, niin eihän nämä kovin isolta alalta kalasta, mutta nämä on kuitenkin helppo heittää vettä. Tänne on kylmempi keli kuin eilen. No eilen oli kyllä niin haotuva keli koko päivä ja tekee koko viikon ollut ihan haotuva ilme.
yllättävän hyvin sain ehdettyä eilen tuon moottorikastuu verkko. Ei ollut kyllä mitään ongelmia. Ei kyllä tule ihan talojen etupuolikki melkein. Ihan tyytyväinen on tuohon saaliiseen. Kotonahan sen sitten näkee, kun ottaa verkosta pois. Ja nyt pitää tiirillä joutua kotiin, että ei nyt. Tovi nopeasti kylmä ketju katkeisi. Tämmönen muikkusaalis tuli tänne. Ihan on tyytyväinen. Eilen iltapäivällä, kun tultiin kalalle, niin tästä lähti 5 teertä lähti lento, niin ne oli näköjään niiden kylpypaikka tässä. Ottaneet hiekkakylpyä. Aikamoisia mottuja kaivannettiin siihen. Tuli tuossa mieleen, kun aikana oltiin Hettapallaksessa, oltiin vaeltamassa ja siellä oli samalla riekkopere oli polun varressa oli niiden pesupaikka, niin se yksi poika ne pesi siinä kaikessa rauhassa itse, me kuljettiin vierestä poikki, niin ei se pelänä yhtään. Se varmaan jää viimeisen, joka pesi itsensä, ajattelin, että hän ei luovuta, vaikka hän kulkisi minkälaista porukkata. Emä ja muut poikaset oli siellä eteenpänä, mutta se ei välittele meistä mitään. Illalla tuottiin vielä muikkuverkot järveen. Ja ei suomalaisessa verkossa, niin 40 muikkua siinä oli. Ihan hyvin. 9 kertaa meille. Et samalla siinä meittiin uistinta muutama tunti, niin vaatimme yksi hauki. Ja syötävä hauki oli sekin otettu. Tarkoitus tehdä kalaa pulloja. Nyt ei ole kalaa liikkuna viime yönä. Tuossa oli, eilen oli puhetta, kun kaajussa näyttää tuossa yhdellä kohdalla isoja parvia on jottaa pikkukaloja, ne on, onko ne muikkuja vai mitä. Niin en tiedä, pitäisikö tästä kokkeilla, että yhden verkon heittäisi siihen välveitteen sitten. Siihen syvyyteen, missä niitä on, että mitä kaloja ne sitten on. Se on ne muikkuja ovat. Sepä näkyy sitten. Hartiat tuli yöseutuun kippeistä, olisiko eilen. Kun uisteltiin, niin vähän vähissä vaatteissa, niin olisiko kylmä käynyt. Toinen petollinen on tuo autoilmastointi. Se on kyllä semmonen kanssa, joka tuo pyyäkkiä. Niskat jummi. Nyt ei sattuna verkot tuota muikkujen kohdalle. Tästä päivästä näyttää tulla komian päivä. Aurinkon lämmin elokuun päivä. Tässä on taas aika isoja nämä muikut. Mikäs tää on tää verkko? Niitä on 17, joo, no se on ison porupetun muikku olemma. Nyt yksi muikku karkas. Thank you.
Mikkikin huomasi, että nyt on muikku irralla tuolla. Sitäkään tuohon, mikä irtos verkosta tuon muikku. Ja meistä mä haen sen poikkeen, se muikku. Niin lokki kävi nappamassa. No, tänäköhän se silläkin on. Kyllä eilen oli enemmän muikkuja kuin nyt. Eikä se mulle tuo saalit niin hirveen tärkeä. Kunhan tietysti on joitakin, että ihan tyhjä reissua on. Tää on ihan kiva puuhaa. Nyt taas kotia kohti sitten ja piästelemään kalat poikki. Siinä menee tämän kesän ensimmäiset itse tietyt muikut savustuspönttöön. Joo, siellä. No nyt ne on savumilla sitten. Entäs nää näyttää? Ei oikein, väriä ei oikein tullut nyt näin. Liian tiheessä. Joo, eiköhän ne siitä mene kuitenkin.